Tervetuloa uuden videon pariin. Mä en tiedä, että kuka on oikeasti niin hullu, että se antaa meille tällaisen auton käyttöön täällä aurinkorannikolla, mut tässä on meidän päivän kiesi. Siis tää V10. Ei oo mitään järkeä. Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Tänään me ollaan menossa Marbellaan. Tarkkaan ottaen Puerto Banukseen, koska tänään meillä on vähän superauto-actionia luvassa. Joku teistä oli kommentoinut, että olisi kiva nähdä jotain superautomatskua, esimerkiksi jotain autospottailua tai jotain vastaavaa, mutta me kyllä tänään otetaan ihan oma superauto alle. Niin tästä tulee oikeastaan aika piru jännää. Kello on joku vähän päälle 8, me lähdettiin nyt aamulla ajaa tonne, koska mitä meillä on ehkä 45 minuutin matka tonne ja palaillaan kun me ollaan perillä huumediilereiden ja venäläisen mafian kotikaupungissa. Meidän rakas urheiluauto jää nyt tänne tämmösten lelujen kanssa. Eli tässä oli käynyt pieni väärinkäsitys. Tällä autonvuokrafirmalla on yksi toimipiste Puerto Banuksessa, Marbellas ja sitten toinen Marbellan keskustassa. Ja me tultiin tänne Puerto Banukseen ja nyt se meidän auto oli kuulemma siellä Marbellan puolella. No onneksi toi jätkä hyppäsi autoon ja miittaa meidät nyt täällä Puerto Banuksen Shellillä, niin meidän ei tarvitse ainakaan liikkua minnekään. Mut pikku väärinkäsitys tähän näin alkuun, mut onneksi hommat hoituu. No joo. Where we live in Finland or here? Finland, in case of some tickets, yes, we can send it to you. Good. Siis me ollaan heti kakkosia. Kato mitä autoja tuolla. Kiva kun meillä on edessä ja takana poliisit tähän alkuun. Mä on pakko pysähtyä johonkin kuvaan vähän, koska tossa oli ihan hirveä meteli tossa Shellin pihassa ja ei nyt mitenkään näyttänyt todella kivalta, niin saadaan mennä johonkin, missä me voidaan kuvaa teille vähän, että mikä auto meillä on tänään meidän alla. Me hypättiin nyt ajassa eteenpäin, koska tuolla Shellin pihassa, missä me saatiin tää auto, niin siellä ei ollut hyvä kuvata, koska ensinnäkin Bensiksen piha ja sitten se oli ihan hirveä melu. Mut tässä on nyt siis meidän auto. Eli Audi R8 V10 Plussa me saatiin nyt käyttöön täällä Espanjassa ja kuten varmaan näette, se on wräpätty tommoseen tumman ruskeaan wrappiin. Täällä on vähän hiilikuitua siellä täällä, mitä tossa nyt on. Sitten sisusta on tällainen kahvinruskea nahkasisusta, missä on toi Diamond-tikkaukset, joka on semisiisti. Se hienoin asia tässä autossa on se, että tässä on V10-kone, joka tuottaa vähän päälle 600 heppaa. Niin tää kulkee ehkä ihan vähän paremmin kuin se meidän Opeli. Näitä R8 saa quattrona eli nelivetosena, joka on mun mielestä se niinku perusmalli, mutta tää on takavetonen, tää yksilö. Makeet. Ja tää on tosiaan tehty kaupallisessa yhteistyössä Olymp Carsin kanssa, tää video. Ja heillä on oikeastaan teille yksi alennuskoodi, että tekin voitte vuokrata. Heillä on kaikkea, niinku R8:sta, Lamboihin, muihin autoihin, niin tekin saatte alennuskoodin käyttöön tässä videossa, mut ette ihan vielä. Saatte odottaa sitä hetken. Mut hypätään nyt taas ajasta taaksepäin siihen, kun me saatiin tää auto ja saatte nähdä meidän ensireaktiot. Ja kyllähän tuossa huomasi, että me oltiin tuolla kermapeiden paratiisissa, koska me tullaan johonkin Shellin pihaan ja ei kestä kuin pari minuuttia ja siihen pihaan ajaa Aventador SVJ, Lamborghini Huracani Performante ja Lambo Urus. Ja sit meillä on tää, joka nyt sit näyttää joltain Citykalta niitten vieressä. No, onneksi me lähdetään nyt helkkariin tuolta, lähdetään tonne vuorille ajaa. Se on muuten hauskaa tämmöisessä R8, että tämähän on niinku ihan perus Audi periaatteessa. Kaikki toimii kuin vaikka Audi A5, niin tää on ihan tuttu juttu, että tää ei ole mikään ihmeen avaruussukkula, millä me nyt lähdettiin ajamaan. Kyllä tää nyt kuulostaa vähän paremmalta kuin Audi A5.
Hitto, toi on pakko olla makeet. Näytää prätkällä täällä serpenttiinitiet. Nyt mun on oikeesti pakko nostaa hattua, että joku pyöräilee täällä. Mä en tiedä miten korkealla me ollaan ja me ollaan ajettu joku puoli tuntia nyt ylämäkeen. Ja joku fillaroi täällä. Mun mielestä se on kyllä mukavampaa, että meillä on joku 600 hevosta kuin yksi fillari. Mutta tässä on vaan yksi ongelma tällä tiellä. Ja se on se, että tää on makea ja tunnettu tää reitti. Jotta meillä on meidän edessä rekka plus 4 mummoa. Ja tässä ei nimittäin niin helposti ehkä pääse ohittaa. Ainakaan 4 kerralla. Mut joo, pysähdytään kohta ja otetaan tää katto alas. Saadaan vähän brunaa niskaa, rakas. Siis ei tässä on mitään järkeä. Kuten varmaan näette, niin me pysähdyttiin ja otettiin katto alas, paita pois ja GoPro kiinni autoon. No niin, nyt pistetään täältä dynamikki vielä päälle ja hymy huulille. Siis tää V10. Ei oo mitään järkeä. Voit sä Iida herättää mut? Ei ole. Halo? En mä herää. Kato, tuolla alhaalla on 2 tommoista poljinta. Yksi on tällainen. Ja sit toinen on tällainen. Mikä on parempi? Jälkimmäinen. Ai kakkonen? Joo. Me tykätään kakkosesta. Täällä on jotkut hiton maratonit, niin meidän pitää parkkerata jonnekin pirun tiukkaa mestaa. Täällä auto on kiva. 6 metriä leveä tää kärry. Helposti. Helppoa kuin heinänteko. Mä en vaan mahu ulos täältä. Mut mä voin jäädä tähän. Mä jää tänne odottaa. Sä voit lähteä syömään ja kattoo rondaa ja mä näplään tää puhelinta. No niin, me saavuttiin nyt Rondaan, jossa on tommonen maailmankuulu silta, joka näyttää siistiltä. Täällä on kuvattu jopa temppareita, Suomen temppareita. Joten kyllä meidän pakko tulla kattoo tää paikka. No ei vaan. Mut ensitunnelmat tosta Audista. Kyllä sellaiset, että me voitais tän Rondarundin jälkeen pistää GPSään Helsinki-Lauttasaari ja lähteä paahtaa himaa päin. Siis aivan upea ajaa noilla teillä. Ja toi V10. Ai että! Ja vaikka täällä porukoilla on superautoja ja tommosia jopa hyperautoja, niin se siis aivan käsittämätöntä, kun me saavuttiin tänne Rondan tohon torille tuolla autolla. Niin olisi luullut, että meillä olisi ollut kyydissä joku Kardashian tai joku muu, koska joka ikinen katto ja puhelimet kädessä. Kai se on sellaista high life. Me ei kyllä tommosia katseita saada meidän Opelilla valitettavasti. Mulla on taas vaihteeksi aivan mahtava asuvalinta syödä tämmöstä valuvaa pizzaa. Katsotaan myöhemmin tänään, että onko koko meny vai puoli meny tossa paidalla ja housuilla. Me syödään nyt ja sit varmaan jatketaan matkaa. Siis mä en ymmärrä, että miten meillä on aina näin huono tuuri, että täällä on pilvistä. Siis sitä mä en vaan ymmärrä, että miten joku on joskus kelannut, että hei, tää on hyvä paikka rakentaa yksi kylä. Mä en tiedä miten hyvä liikkuvuus tässä maastossa on. Mut kai se jonkun mielestä ollut hyvä idea. Onhan tää kaunista, mutta käytännöllisyys 2/5. Tänään kun me lähdettiin ajaa tällä autolla, niin me ei valittu ihan vaan mitään random reittiä, vaan mä käytän tätä Porschen Roads-appia. Koska tää on niinku appi, missä porukka pystyy laittamaan eri reittejä, mitä ne on ajanut. Sit muut voi testaa niitä ja niinku reittaa niitä. Me löydettiin täältä yksi aika hyvä reitti. Ainakin tähän mennessä on ollut ihan mahtava tää reitti. Mut joo, seurataan nyt meidän Roads-appin reittiä ja jatketaan matkaa. Onko vähän lämmin? Mun housut on liimautunut. Mäkin mietin, että tuleekohan näihin penkkeihin kosteusvauria, kun mä istun tässä. Mulla on vielä 2 housut. Nice. Joo, täällä on tosiaan
29 astetta. Ei tuule ollenkaan. No ehkä vähän tuulee, kun meillä on katto auki. Mutta mä venään ihan innolle, että me päästään tonne maksullisille teille. Sitten vedetään katto kiinni ja sitten oikeasti kokeillaan, kuinka lujaa tää auto lähtee. Me päästiin nyt kattoalhaalla tuolla motorilla, tää on 170 ja tuntuu siltä, että siinä lähtee korvat ja lippis ja silmät menee, mut sit maksullisilla teillä, ensinnäkin kun siellä ei ole porukkaa ajamassa, koska kukaan ei halua maksaa sitä huikeeta 2 tai 3 euroa, että ajaisi hienolla tiellä. Ja sit toistaiseksi, koska siellä on hyvä asfaltti. Sä sanoit sen, kun me ajettiin sisään. Hais konkurssi. Siellä ei siis ollut yhtään mitään kaapeissa. Siellä oli yksi nainen baarin takana ja sit siinä oli yksi mies baarin vieressä. Ja sit mä olin silleen, agua? Ja sitten ne oli silleen, si. Ja sitten antoi. Sitten ne vaan. Ja sitten mä olin silleen, no efectivo. Niin sitten se oli silleen, okei. Että mä sain niinku ottaa. Sitten se mies oli silleen, mä tarjoan ton sulle. Tai niinku. Niin me saatiin iso 1,5 litran vesipullo ilmaiseksi. Munkin pitäisi näyttää idealta, niin se olisi juttu ilmatteeksi. No, jotka oli tuolla Bensiksellä, niin ne näytti siltä, että ne on nähnyt jonkun ufon tai jotain. Tultiin tällä autolla, niin pistetään niillä pikku show pystyyn. Siis se on jännä täsmäys, että poliisit kun ne ajaa, kato, niillä on noin palot päällä aina kun ne ajaa. Ja mun on pakko nostaa hattua sille jätkelle, joka on tehnyt tuolla Porschen Roads appissa tän reitin, koska tää on siis aivan upea. Ensinnäkin tiet, hyvässä kunnossa, hienoimmat näköalat varmaan koko Espanjassa. Ja välillä tulee pieniin söpöihin kyliin, mistä ajetaan läpi ja voi nappaa vaikka juotavaa tai bensatauko tai mitä vaan. Niin isot hatunnostot jäbälle. Sä varmaan katot tätä videoa, mutta kiitos kuitenkin. Ja nyt tuli kyllä low-key kuumotus, kun ajetaan täällä ihan pirun kapeella teillä nyt yhdessä kylässä. Täällä on pirun nättiä, mut pikku jännä kakka. Ei haluisi ihan naarmuttaa tätä autoa nyt tänään, mutta kun nämä tiet on tehty jollekin vanhalle Fiat 500 tyyliin, niin okei, me päästiin nyt ulos tuolta pikkukylästä. Pikkukuumotus. No niin, nyt meillä on katto pään päällä. Päästiin moottoritielle. Ja nyt me päästään oikeasti kokeilemaan tätä autoa. Tässä autossa varmaan paras juttu on se, että tossa ton takaikkunan alas. Me ajetaan se auki ja sit muuten tää katto kiinni, niin kuuluu äänet sisälle. Katsokaa, tässä on tunneli esim. Ja tosiaan, jos te haluatte Olive Carsin kautta vuokrata auton, niin käyttäkää koodi EMILINHD, niin saatte 15% alennuksen. 15% ei ehkä kuulosta niin isolta alennukselta, mutta riippuu totta kai hinnasta, niin se 15% voi olla aika iso summa. Mut siinä teille, jos haluatte vähän alennusta auton vuokraa. Se on hauska aina nähdä tossa viime liittymällä. Kaikki paikalliset kääntyy veke moottoritieltä. Ja tänne jää vaan tällaiset massikeisarit, jolla on vuokra-autoja. Kuka nyt haluaisi maksaa hyvästä moottoritiestä, kun maksaa 2 EG? No jes, nyt mennään. Jeesus!
Siis se on piruauto jollain bensiksillä täällä, kun pitää maksaa ennen kuin tankkaa. Mä en tiedä, onko sit maksimiraja, mutta kuitenkin. Mitä ne luulee, mä tankkaan ja ajan pakoon. Onneksi V-Poweri maksaa nyt 1,83 täällä, koska tää on vähän juonut tänään tää auto. No niin, me tultiin tosiaan jo backiin nyt tänne Puerto B Anukseen, koska meillä olisi voinut olla tää auto 24 tuntia, mutta me ei nähty siinä mitään järkeä ajaa se sinne meidän pihaan ja antaa seisoo yön siinä ja sit huomen viedä se jonnekin, koska me mennään luultavasti Malagan yöhön tänään. Niin. No nyt me rullataan tonne takaisin päin, mistä auto haettiin ja sit me päästään taas meidän unelma Opelin rattiin. Ollaanko me saatu vähän aurinkoa tänään? Joo, onks mäkin punainen? Sä oot ruski. Mut pakko sanoa, että tää on varmaan ollut oikeesti paras päivä todella pitkään aikaan, mitä mulla on ikinä ollut. Ja myös autoilussa niin luultavasti paras kokemus ikinä. Siis aivan upeeta. Vielä hyvä, kun me valittiin toi reitti. Ainut ongelma tossa meidän reitissä oli se, että meillä oli periaatteessa 200 kilsaa, mitä me voitiin ajaa nyt tämän päivän aikana. Reitti siinä appissa sanoi, että se oli 186 kilsaa. Ja me ajettiin sitä reittiä pitkin ja meidän lopputulos on 320 kilsaa. Mutta joo, todella hauskaa oli ja suosittelen suuresti, että vuokraa kivan auton ja lähtee roadtripille täällä. Tän mestan hintataso on jees. Tultiin 9. No 10 tuntia. 10 tuntia parkissa, niin 36 sekä. Siis hauska juttu tässä on se, että toi tuntuu pahalta. Mut jos sä vertaat Helsingin parkkihalleihin. Stokka. Niin Stokkan parkkihalli. 7 tunti, niin yli tuplasti toi. Mut kun on tottunut tähän hintatasoon täällä, kun me nyt ollaan oltu hetki, niin kyllähän toi aika paljon on. Joo. Siis täällä on muuten vähän tullut autoja. Jep. Ui, kattokaa tota. Mut 1000 kiitokset, että te ootte kattonut tän videon loppuun asti. Jos te ootte oikeesti kattonut näin kauan tätä videoa, niin kommentoikaa alas vaikka punainen lippis. Niin saatte ison sydämen siihen kommenttiin. Mut toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja suuret kiitokset Olympcarsille ja Pavelille siellä, joka auttoi meitä tämän vuokrauksen kanssa. Ja hei, muistakaa pistää peukkuu, jos tykkäsitte videosta ja joku kiva kommentti alas. Ja me nähdään seuraavalla videolla.